No niin, se olisi Muvex tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa touhataan Kopelkolla ja ajetaan maata, eli maanajovideo. Sen pitemmittä puhetta cold starttia traktorille. Valtra M120E. Traktorin merkki ja malli. Tällainen olekaan hetkeen ajanut. Mutta nythän tällä tulee sitten, annetaan hehkuttaa. Noniin. Tähän on vaihdettu se IKH starttimoottori, tuolla on tän alkuperäinen startti tuolla, niin sen takia käynnistys kuulostaa vähän sellaiselta auton käynnistykseltä. Ja taas se hehkuttaa vielä käydeskin ja mennään hakee se kärry ja aletaan ajamaan. Eli ensiksi touhataan tuossa kuivaajalta ajetaan sitä maata toiselle tontille rakennustyömaalle ja sitten pitää tuolta kotopellolta, siinä on vähän ojaa kaivettu tuossa joskus syksyllä, me ei ole sitä itse kaivettu, mutta näin, niin siinä on vähän ojamaata, niin sitäkin ajetaan vissiin kanssa nyt toiselle tontille ja pitää itse vielä kysyä iskältä ja iskä meni sinne laittaa kaivuria käyntiin ja laputteloo sen siihen. Ja mäkin varmasti sillä, ainakin haluaisin kaivaa, mutta iskäkin sillä niin mielellään kaivaa. Eipä se nyt mulle ole mitään merkitystä. Eli ajetaan taas tuolta kuivaajalta nyt sitten. Siellä iskä jo Kopelkolla meneekin. Laputtelua menemään. En tiedä, laputellaanko se tuonne kotia vai... Näinhän on toisin niinku pitkä matka, mutta kun kovaa... No, tässä vilikkoa. kovaa maata ja näin isot telat ja näin, niin kai se olisi parempi viedä lavetilla, jos semmonen on, mutta niin lyhyt matka sitten kaikki kiristäminen niinku siihen ja... Okei, kärry täältä. Ne onkin komiampaa nyt kun on kummatkin sinistä, traktori ja kaivuri. Siinähän on jo syytä minkä takia näin. Joo, mä en tiedä mihinkä sitä maata sitten. Täälläkin sitä pitää vissiin saada tuohon ja akserilla täytyy kans tuossa jossain vaiheessa touhailla. Siitä. Jätän varmaan nostolaitteet tohon yläasentoon. Pitäis laittaa letkua kiinni ja katsotaan ne renkaat. Renkaat, kun on vanhat, että missä kunnossa ne on. Tää nyt on määrään sen, että vois laittaa maata ensinnäkään näihin kärryihin. Niin, ilma on ehkä tarpeeksi, sitten sen näkee parhaiten. Olipas se paskanen.
Jes. Vihriä, ja onko täällä vapaa pudotus? Lasku sitten. Onko muuta voidaanko me nostaakin siitä? Aika on nollis ja paine on aika pieni. Saisi olla vähän isompikin paine, olisiko 5? Ehkä se on jees. Tuolta. Usein näin kun lähtee tästä tällä lailla tielle, niin heti kun pääset tielle, niin auto tulee taas. Vieläkin on ihan kylmät öljyt. Renkaat varmasti pomputtaa, kun on ollut niin pitkään taas kone seissyy renkaiden päällä, niin käy kyllä toistaiseksi oman kokemuksen mukaan kaikille renkaille se sama. No niin, tää nyt ei oo niin iso kärry, että olisi tarvinnut noin paljon koukata, mutta kummallekohan puolelle se haluaa, että mä tuohon tuun kautta meen. Siinä, se on vähän kovaa se. Ennäs turvallisuussyystähän olisi hyvä ajaa niin vieläkin traktori vähän kauemmin, ei ainakaan huitasisi sitten. Tuossa kun kurkottero laittaa niin kauhalla traktoria, että no Iskellä on enemmän kaivurista ja kokemusta aika kuin mulla. Toki mulla nyt olisi, jos lasketaan simulaatiotkin, niin sitten mulla on varmaan enemmän tunteja. En tiedä. Silti no nyt meni kyllä aika syvään. Näytti ainakin, mutta sehän saa sitten. Ihan monta kauhallista siihen ei uskaltaa laittaa. Se tulee aika nopeaa täyteen. Pitää käydä jututtaa tosiaan Iskää, että mihinkä laitetaan. Mihinkä tuo viedään tuohon toisella tontilla? Joo, pikku välihuomautus tehtiin sillä, että Iskaa ja ensimmäisen kuorman syystä, että tietää mihin ajaa. Ja siitä otettiin noin lehdet kaivurilla pois kärryltä, kun tarttu maa niihin. Ja laitetaankin kärry tähän tällä lailla, tästä voi sitten pakittaa pois. Ja näin ei ole sitä riskiä, että tosiaan kaivurin huitasee, kun sinne tyhjää kauhan näin niin koppia. Ja sitten näkee, kun saa tehtyä niin ns. Tasaisen kuorman ja näin päin pois, niin toinen hyvä on siis myös tämä. Ja tosiaan siinä on toi
meidän Kopelko, siinä on vanhan omistajan yksityistietoja vielä, mutta 135 SRLC ja otetaan johonkin väliin vähän drone-matskuakin. Mä otan nyt varmaan vaan yhden kuorman tätä ajoa tonne. Niin on, mä unohdin kysyä, että tosiaan ajetaanko ne ojamaatkin sinne, mutta tää nyt ei oo sillä niin sen ihmeellisempää. Tästä ajetaan vaan tää kasa pois, saadaan tän pellonkin viljeltyä tästä tän lohkon paremmin ja sitten tätä maata tarvii tonne toiselle tontille ja sieltä pitää nostaa kaikki maat mitä meillä on niin ylimääräiset ja siitä ja meidän pelloillekin kyllä pitäisi ajaa tasotettua muutamia peltoja, niin just tällaista hyvää maata olisi toisaalta sinnekin hyvä, mutta toisaalta tää olisi pintamaana tuonnekin hyvä, että joo noin jäiset. Nythän on parasta aikaa oikeastaan melkein tehdä tätä, että on maa jo kovaa ja sillä vähän routaa ja siellä vetää varmaan huuruhu. Joo, vetää huuruhu lasi ja sitten ei oo toisaalta sitten kuitenkaan luntakaan. Ei oo ylimääräistä luntaa ajeta turhaa periaatteessa ja sillä ei. On tosiaan vähän epätasaista, niin epätasaista siellä minne kipataankin, niin oho. Onhan tätä korvanappia mihinkä mikrofoni. Tässähän on 3D-äänet tästä videolla, eli jos kuuntelet kuulokkeilla, niin saat parhaan kuuntelu- ja täten myös katselukokemuksen. On niin aidot äänet tässä periaatteessa kun voi, kun on vielä kamerapäät, niin äänetkin kuuluu niin kuin olisitte tässä kuskin paikalla. Toisaalta mitä täydemmäs kuormaan saa, niin se on siinä se, että vähemmän olisi sitten kuormia, mutta nää on näitä, kun tuo ei ole määräänsä isompi kärry ja sitten siinä on enemmän riski, että tulee yli. Täällä on tosiaan kai äitinyt liikaa pahasti just tätä täältä ulkoa tälleen vähän kuvataan, mutta on tosiaan niin tosi kovaa, pitää ihan ykkösvaihteella ajaa täällä ja silti on melkein kyllä niin töyssyä, että on vielä tuo kiristyslanka tuolle vanhalle sähkölangalle. Caruna vihdoista viimein tuli. Sinne on vedetty uudet sähkötkin kyllä tuonne jo, mutta niinku, muistaakseni ne uudet ei ole vielä niinku toiminnassa, mutta siihenkin tie ylös. Pitää kuitenkin täällä vielä käydä jossain vaiheessa tasoittaa.
Ehkä tuli tyhjäksi, ehkä ei. Mut sellaista. Mä laitan vähän tuosta vielä drone-kuvaa lastausta ja ehkä mä kippaukseenkin ajan sen dronen tänne. Ehkä. Katsotaan. Ja sitten kaivurihommia. Kopelko 135 iskä on tuolla vielä kippaas. Me justiinsa tehtiin läpsystä vaihto. Mites nää nyt toimikaan? Tuosta nousee tuosta kurkottaa. Täältä kaivuliike toimii näin. Vähän tosiaan täytyy sitten tässä katsoa, ettei hirveästi ottaisi tähän teloille tuosta maata. Toisin sanoen, saisiko tästä työnnettyä tuota maata? Ei oikein hyvin sillä lailla mun taktiikalla, miten mä sitä suunnittelin tekeväni. Mutta
kun ne nyt on pesty nuo telat ja tehtiin kätevästi sellaisella oliko se nyt reinipumpulla tuolla joen rannassa ja ajettiin tämä sinne ja sitten pestiin jokivedellä nuo, niin ei jäädy maat sitten noihin teloihin, niin saataisiin sillä lailla, ettei sinne saataisiin lisää maata ja saisi tämän aika tasaiseksi, se olisi myöskin totta kai tarkoitus. Itse on tosiaan kaivurihommia tehnyt sen verran vähän, että en osaa äkkiäkään mitenkään tasasta ottaakaan, mutta onneksi on tommoset meidän maakärryt saisi olla toki, että ne nyt toisaalta kestäisi vielä paremmin käyttöä, mutta nuo nyt ei jännä haittaa, vaikka vähän rikkoisi, mutta toisaalta sitten kun nuo laidat menee, niin noi laidat meneekin helposti, mutta sitten niin siihen noin on se parempi tolliisiin sitten. Katsotaas miten tää kannattaa tehdä. Aika nopeet tosiaan nämä liikkeet mun mielestä. Mutta ei oteta liian täysinäisiä kauhallisia, niin mistä nämä maat on tullut, niin näähän on kun tuo siilon pohjaa kaivettu tuo, niin kuin ne arvata saattaa, niin siitä lähtöisin on nämä maat. Ois voinut vähän ajaa toisaalta kaivuria kauemman, mutta toisaalta olisi hyvä, kun sais kauhan vähän paremmin vaateriin, mutta se on tosi vajaa kauha tämä. Vähän on tosiaan tututtelua näiden liikkeiden kanssa. Vaikka farmingit nyt käyttänyt, mutta nämä on oikeasti vähän ärhäkemmät. Näinkö päin se pyörii? Koitan tehdä, kun ei tähän nyt ole mikään kiire, me ei olla millään urakkapalkalla tai millään kuitenkaan ennemmin rauhassa, vaikka aika onkin käytännössä aina rahaa, mutta ei sattu se sitten niitä virheitä niin kovinkaan sitten, niin koittaa nyt itekin tehdä sitten aika isoa kuormaa kuin iskä aina tekee, niin koittaa tehdä vähän sellaisen kuorman, mitä tottuu näkemään. Onko se tulee noin mukana aina? Taisi olla puskulevy, eikö sitä vasten olisi näytty? Harjoitus.
tuolta näe. Ai tän... Jaa, se on toiselle puolelle mahtuu noinkin hyvin. Näin, on... Joo, pimeähän täällä tuloo. Nyt on näitä ojamaita. Tuossa kaksi kuormaa jo tein tuossa iskelle ja nämä loput on tässä tosiaan kyllä tympeä aina. Tää on vielä tällaista paakkuusta, niin jos niinku muutenkaan, ja jos muutenkin meinaa olla, että kun se meinaa tulla joukos, niin tonne on vielä sen verran matkaa, että ei sitä raahaamistaktiikkaakaan viitti käyttää. No joo, vähän kävi käsin jeesaamas, niin se auttaa tuota. Meni, jos voin laittaa oven ensinkin sitten tuo, mutta... Noin, se pitäisi olla aivan jees. Sitten vähän laputella. Ei se nyt hirmu kaukana ole, mutta tähän nyt niinku vähän. Oli siellä nopea puoli päällä. Tällaista hommaa tosiaan. Kello on nyt 5:04 päivällä, että ei se ole 6 tuntia oikein valosaa. Johonkin näille main kun tähän ajaudutaan, niin sitten tuolta kun iskä taas tuloo, niin saadaan se kuormaa. Kunnon täyskauha siitä. On tosiaan tommonen paakku taas siinäkin, että katsoa ettei se tipu. Katsoa ettei se sitten vaan tipu niinku laidan päälle tai muuten pahasti, ettei vaan mene alle tai mitään. Voisin nyt kun on jouden, niin mitään paperia voisi puhdistaa vähän tuota lasia ulkopuoleltakin. Tuolla niin, näin pimiällä näkyy kaikki epäpuhtaudet niin hyvin sitten, tai niinku, ei niinkään pimeällä, mutta kun valo ottaa siihen, niin hei! Se vaan mukavampi sitten kun näkö tehdä. Aina kannattaa tämmöiset luppoajat ja käyttää hyödyksi. Tämäkin on melkein siinä ja tässä, että olisi voinut pyytää naapuria, jos olisi joutanut, niin tulla kans ajamaan, niin sitten ei tässä olisi ollut niin tätä luppoaikaa, mutta tässä kerkeää ennäs valmistautua sitten, että saa sen kuorman kuitenkin tehtyä sillä mahdollisimman nopea. Vähän otti tuohon laitaan jo tuossa. Onneksi ei. Tai onneksi vaan vähän. Itse ei yritä tehdä niin liian nopea. Vähän semmonen semitasainen jälki ja traktorilla muokataan se sitten keväällä sitten paremmin, ettei nyt yritetä tehdä liian priimaa, että ennemmin vaan sitten nopeita kuormia ja tietenkin mahdollisimman energiataloudellisesti ja sillai.
mutta vissiin aika hyvä. Tässä on vissiin joku pikku, mihin ne voi heittää nää ainakin ylimenneet, mutta semmosta. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin me kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missäkin nähdään käänsois. Moikka moi moi moi. Piu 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 piu.